Ja musta tuntuu, että mä heräsin vaan yöllä siihen, että jotenkin, että niinku kurkussa oli joku räkä tai joku. Joo. Ei varsinaisesti ei ollut yskä, vaan oli vaan semmonen, että ei vaan saanut jotenkin happea. Joo, iskä tullaan tosiaan hakemaan varttia, vaan oli lähettää käymään siellä Kimmelissä. Moikka! Onks teillä tilaa tuolla spaan puolella? Joo, kyllä. Jes, okei, no niin. Ja onneksi heräsin tuossa puoli tuntia sitten. Heräsit sä siellä viestiä? Ei kun mulla oli herätyskello soittamassa tai herättämässä. Missä pääset? Se on tuolla kellarissa. Uimapuvun käypi laittamassa päälle ja sit päästään saunomaan. Paljonko sulla tulee? Enpä sano. Etkö? 45. Niin joo, totta. Niin se olikin. Niin mä muistelinkin, että se... Joo, niin mä muistelin, että se oli 40 alkava. Syntymäpäivä sankarille ensin. Älä laita hirveästi nyt kerralla heti. No niin, mummolle pikku tippa kanssa. Hyvää syntymäpäivää. Niin on. Ei tarvitse edes korreita olla. Minun oikeastaan noista korreista hirveästi tykkää. Tuntuu, että kun menee suuhun ja sinun suuhun. Tää on kyllä ihana tämmönen, siis täällä ei oo tosiaan pari porea allasta ja sitten nää saunat, mutta Joo. just sopiva kokoinen tämmöiseen iltapäivän rentoutumiseen. Niinpä, justiinsa. Ei kiire ole mihinkään vaan istuskella ja katsella useammassa altaassa. Ja meillä on kuohuviilit ja kaikki. Joo. Tää se vasta on elämää. Vaikka tää kuulostaa ihan hirveältä, kun tää on niin kylmää. Oikein tummasininen valo. Mitä? Tummasininen kylmä valo. En tiedä, että tuntuu ihan. Tänne asti tulee, siis ihan minun rupee taas palelemaan. Ja hirveen kylmää varmaan. Ota vähän viinen. Hyi hitto. Myö vähän saunottiin. Me ajateltiin vielä jatkaa saunomista. Lähdette saunomaan. Mennään. Ei me keritä kaupassa käymään. Siis ei kun me käydään tässä välissä kaupassa. Niin noita riittää varmaan ihan yksi, jos et ite tarvitse mihinkään muuhun. Kun sitä tarvii siis osaa vaan siitä sipulista. Kun on yhtäkin niin huonoja nämä sipulit, mutta oli samoin kuin perunat on ihan perseestä viime aikoina. Ja itusia ja kauhean huonoja jotenkin. Näyttäisi aika hyvältä. Se on parempaa, siis se paremmin saa, kun se ottaa semmosena raastamattomana. Löytyy. Pasta ilman tuoretta basilikkaa on melkein huijausta. Koska tuore basilika ja pasta on niinku naimisiin menevä liitto. No tuo voisi olla aika hyvä. Just hyvä. 3,3 desiä, niin se on niinku just eikä melkein. Tuosta. Just hyvä. Viikonloppu eväitä vailla. No ota vaan. Tämä? Joo. Tämä on Suomi-viina eikä mitään vodka-patskosta. No viina kuin vodka. Ai jaa. Nyt me lähdetään jatkamaan vielä saunomista. Kello on 14 akka saunavuoro. Niin. 2 tuntia akka saunavuoro. Meillä on siis normaalisti aina lauantaisin saunavuoro 2-4. Ja kello on 2. Eli meidän saunavuoro on vielä voimassa. Niin jotenkin tuntuu, että jos on saunamoodissa, niin miksei voisi hyödyntää sitä samaa saunavuoroa ja käydä tälleen niinku... Koko raha eestä. Vittu kyllä. Jos me oikeesti saunottaa 4 tuntia, niin voi sanoa, että nyt on koko raha eestä kyllä. Oikeesti kun ei tykkää saunomisesta. Sama. Ja eikä sitä tarvii niinku löylyä viskoon niinku sankotolkulla aina. Niin. Ihan se fiilis. Just tää. Ja sitten lähdetään tekemään ruokaa. Olisiko tuo 4? Jokohan tuo riittäisi. Pitäisikö vielä ottaa? Vieläkö riittäis löynyt? Vielä kuule muutamat riittäis ottaa. Loppulöyly. Hyvää syntymäpäivää. Mitä? Se olisi Julle. Kiitos, kun ei mitään olisi tarvinnut. Me tiedän. Ja kakkuu toit jo niin. Me tiedän, mutta me tiedät, että sä tykkäät myös siitä. Voi kiitos hirveesti. Moi että. Ihan Kiitos. tulit mieleen siitä kupposesta. Tiedätkö, mulla on tämä
Me aina aamukahvi juon tästä. Tää on niin tärkeä kuppi mulle ollut. Aa. Sä oot joskus tää antanut mulle ja me muuta oo käyttänyt. No sit se tuli varmaan tarpeessa. Niin, no tuo nyt on sitten kakkoskuppi, ykköskuppi. Siellä on myös muutakin. Ai jaa. Viininhuurunen synttärien pingo, eli nää pitäis kannattaa. Jep. Tai saada pingo. Ulkona sataa vettä, komea mies, joku tarjoaa juoman, joku huutaa jollekulle, niin sun ei tarvita ruksimaan heti. Jep. Mitä sä Mitä helvettiä? Nothing's gonna change my love for you. Tää on kyllä siis ihan uskomaton korttien ruoka. Näyttää ihan sikaa hyvältä. Tähän meni siis puoli pullosta vodkaa. Kuitenkin. Olkaa hyvät nyt sitten. Ja salaattikastiketta, niin tää on siksi tuossa on kylmääkin. Ja tää on tosiaan vodkapastaa. Vodka. Vodkapastaa, joo. Herkullisen näköistä. Ja siihen sitten on sitä tuoretta basilikkaa, että jos haluaa päälle laittaa. Tässä on tosiaan parmesanirastetta, me rastoin vielä. Koska ei voi olla koskaan liikaa parmesanirastetta. Joo. Minä en ole osannut parmesaania käyttää jotenkin. Siis se on semmonen, että kun sitä opettelet käyttämään, niin sen jälkeen haluaa suurin piirtein ruisleivän päällekin laittaa parmesanirastetta. Minkälainen se paketissa on ostanut. Me joskus kattelin, mutta en oikein niin päässyt perille, että mikä on olisi hyvää. Pitäisikö tuo siirtää tuonne kukkien keskelle? Nautskista. Äkkiä olla tuonne olleen sitten leviä. Niin. Milloin tää tuli? Toissapäivänä tuli se sohva. Ihana. Eikö ookin? Hyvää. Jep. Päivän asu. Testailin tuossa aikaisemmin tuommoista harnessihommaa, missä olisi tullut reissiin tommoset remmit ja sitten semmonen vyötäröhame, mutta sitten mä päädyin tähän, koska mä en ole kauheasti käyttänyt tätä minun ihanaa PVC-hametta. Tässä on siis tämmönen Lipservicen ikivanha toppi, siis minun pelottaa, että tää on nyt viimeisellä reissulla, niin kuin ehkä huomaat, niin tää on tästä jo rypyllä. En tiedä näkyykö sinne kameralle, mutta tää on siis tästä kohti ihan siis rypyllä tää kangas, tai niin kuin PVC-pinta ikään kuin. Tätä on käytetty siis niin perkeleen paljon tätä paitaa, että me tiedän jo aikaisempien PVC-vaatteiden kokemuksella, että tää alkaa siis tästä kohti jossain vaiheessa kuoriutumaan tää PVC-pinta pois, koska tää alkaa olla sen verran vanha tää minun paita. Mutta aion kyllä käyttää tätä viimeiseen asti, koska tää on tosi kivaa tää paita. Nostat se ensin. Joo, katsotaan mistä se nyt lähtisi. Polttaa tuosta. Sielun kutsu. Oikeesti? Joo. Oho, aika diippi. Oho. Vaude. Mitäs sulla tuli? Matka. Ajattele jokin teema, tekeminen, ihminen tai paikka houkuttelee. Sillä on sinulle annettavaa. Sano rohkeasti kyllä sille, mikä saa uteliaisuutesi heräämään ja sydämesi värähtelemään kauniisti. Kun annat itsesi innostua kuin lapsi, sinun virtaa uutta elämän voimaa. Mikä vetää sinua puoleensa? Mihin suuntaan elämä kutsuu? No takikseen. Sielun kutsu. Nyt tuli sielun kutsu oikeasti sinne. Oikeasti. Elä naura. En naurakaan.
Huomenna sinä mietit, no niin, näin se piti mennä. Seuraavaksi kuka saattaa tai jonnekin menisi hallutti. Joo, käypi. Tää pitää nyt heti katsoa. Sielun kutsu. Niin. Me on vähän pettynyt siitä, että se unohdit sen sun bingon kotiin. Voit laittaa minulle kuvaa sit siitä bingosta loppuillasta, että miten monta ruksia suli sitten kaiken kaikkiaan, että me saa laittaa se tähän videolle sitten.